Oikein hyvää huomenta. On jälleen kerran rehtorin työmaakierroksen aika. Viimeisen vuoden aikana olen oppinut, että kouluja ja rakennustyömaita yhdistää muutama asia. Yksi niistä on turvallisuus, ja turvallisuus työmaalla tarkoittaa tietenkin asianmukaista turvavarustusta, kypärät, suojalasit, liivit, kengät. Ja toinen asia, niin kouluissa kuin rakennustyömaillakin ajatellaan aina ympäristöä. Siksi kaikki rakennusjätteet laitellaan tarkasti ja hyödynnetään, eikä mitään heitetä turhaan pois. Olkoon tämän työmaakierroksen helmi päivän kehrän atrium piha, jotka peruskorjauksessa katetaan. Saamme näin aikaan sääsuojattua välituntipihaa sekä toki voimme käyttää tätä tilaa muutoinkin opiskeluun. Hienolta näyttää. Työmaakierros on päättynyt, ei muuta kuin aurinkoista syksyn jatkoa itse kullekin säädylle.